Na soyan tota eta olemme suomalaiset. Me olemme täällä Suomessa. Olemme biafralaiset, olemme täällä Suomessa. Ilmoittaa suomalaiset, Suomen valtio, Suomen poliisi, Suomen armeija. Mitä oli ihan tapahtu. Ja oli ihan, ne on tiedänyt, mitä oli ihan tapahtu. Nigeriassa oli osat, joka nimi on biafralaiset. Oli ihan 67-luvulla viiva 70-luvulla. Oli ihan sota. Me satanut ihan niinku biafralaiset, Nigeria oli satanut niinku biafralaisille. Ja tapa yli 5 miljoonaa ihmisiä. Ja olimme haluanut vapaata meistä ihan niinku Nigeriasta. Emme halua enää olla ihan niinku naimisissa sama. Emme halua. Me halua irrota neistä, koska siksi me olemme täällä ilmoita suomalaiset, Suomen valtio, auta meitä, koska meillä ei osaa sota, me ei osaa tapa, me ei halua enää tapa. Me haluaa puhua ihan normaalisesti nigerialaiset kanssa ja ne voi vapaata meitä. Me olemme uskonut 60-luvulla, 67-luvulla. Suomalaiset oli sanoi, että siellä kivikirikko Helsingissä oli rakentamassa ne. Haluaa lopettaa sitä ja ota ihan kaikki rahaa